Minulla on se periaate, että äänestäjillä on oikeus tavata henkilökohtaisesti presidenttiehdokas. Ei vain niin, että hän käy näyttäytymässä, vaan täytyy olla tilaisuus kuunnella, mitä ajatuksia ehdokkaalla on ja myös esittää kysymyksiä ja keskustella ehdokkaan kanssa. Nyt on alettu kiinnittää huomiota ulkopolitiikkaan ja ulkopoliittisen kokemuksen merkitykseen. No, minulle hyvin sopii, että ulkopoliittista kokemusta vertaillaan, koska olen saanut toimia 5 eri vuosikymmenellä ulkoministeriön johdossa. Ulkopolitiikassa tärkeintä on se, että Suomi jatkaa sillä turvallisella linjalla, jolle Paasikivi ja Kekkonen meidät sotien jälkeen johdattivat. Tarja Halosen kunniaksi on sanottava, että hän on luotettavalla tavalla tätä linjaa jatkanut. Minulla on se vakaa käsitys, että sekä Suomen että koko Euroopan turvallisuutta ajatellen on parasta, että me säilytämme asemamme sotilaallisesti liittoutumattomana, puolueettomana maana. Meidän pitää pyrkiä vähentämään vastakkainasettelua ja jännitystä omalla lähialueellamme ja koko Euroopassa. Eihän tähän politiikkaan ollenkaan sovi se, että Suomi itse liittoutuisi ja toisi Naton sotilaalliset järjestelmät Venäjän rajalle. Jos unionin perussopimuksia ryhdytään muuttamaan vieläpä niin, että unioni tai euroalue muuttuisi liittovaltioksi ja meidän itsenäisyytemme kaventuisi, niin tämä nyt ilman muuta olisi tasavallan presidentin toimivaltaan kuuluva kysymys. Suomi on sotilasliittoihin kuulumaton, puolueeton maa. Me huolehdimme itsenäisesti omasta puolustuksestamme, emme lähetä sotilaitamme ulkomaille taistelutehtäviin, emme sekaannu toisten valtioiden välisiin ristiriitoihin, yritämme ylläpitää hyviä suhteita kaikkiin maihin. Ihmiskunnan tulevaisuus on vaakalaudalla. Maailmassa on noin 7 miljardia ihmistä. Se ei sinänsä olisi ongelma, että maailmassa on näin paljon ihmisiä, mutta meidän pitäisi osata elää ihmisiksi. Valitettavasti kaikkialle maailmaan on levinnyt sellainen ajattelutapa, että ihmisten elintason täytyy vuodesta toiseen nousta. Ilmastonmuutos on jo vakava osoitus siitä, että ympäristön rajat on saavutettu, jopa ylitetty. On luotava sellaista tekniikkaa, joka auttaa meitä säästämään ja kierrättämään luonnonvaroja, säästämään energiaa, suojelemaan ympäristöä. Tällä tavalla me voimme sopeuttaa ihmisen taloutta luonnontalouteen. Niin kauan kuin luojan aurinko paistaa, elävä luonto tuottaa meille kestävää perustaa toimeentulolle ja hyvinvoinnille. Pellot, metsät, suot ja vedet tuottavat meille tämän kestävän perustan. Kaikkialla maailmassa ihmisten pitäisi oppia nojautumaan tähänastista enemmän henkisiin, hengellisiin ja yhteisöllisiin arvoihin materialismin ylivaltaa vastaan. Ihmisten on opittava kaikkialla maailmassa hakemaan itselleen tyydytystä muista asioista kuin kasvavasta kulutuksesta. Elämän henkisestä rikkaudesta, henkisestä kasvusta, hengellisistä arvoista, hyvistä ihmissuhteista, rikkaasta yhteisöllisestä elämästä perheissä, työpaikoilla, naapurusten kesken ja erilaisten harrastusten parissa. Meidän täytyy löytää kestävämpi arvomaailma kuin se, jonka varassa nyt eletään. Presidentin tehtävänä on pitää heikompien puolta. Presidentin täytyy edistää naisten ja miesten välistä tasa-arvoa. Hänen pitää toimia niin, että kansan enemmistön tahto toteutuisi, mutta on pidettävä myös vähemmistöjen puolta. Nyt on taistelun aika.